Okei, hyi. Me vie se pois. Sinä sulle täyden ainoa kerran. Pysy erossa musta ja mun perheestä. Mä oon ollut kuivilla, pitkään. Pitäis löytää töitä. Olisit heti sanonut. Mun yksi brändi, Kode, on päässyt messiin sellaiseen jengiin, joka ne dilkkaa kolaa. Oskarin vanhoja kavereita nyt pahemmin näyttää kavereita ylipäätään. Pyydään yhdestään satsi. Yksi satsi vaan, sit sä otat fyrkat ja lait menee. Nyt näyttäisi, että meillä on uusi toimija. Ilmeisesti pelkkää kokainia. Onko siitä tullut pappi vai? No olisikin. Poliisi huumeyksikössä. Mitä sä haluat? Ehkä meistä voisi olla hyötyä toisillemme. Minkä takia sitten kävi meillä? Koska se halusi rahaa. Se on huumerikollinen. En mä edes tiedä, onko se enää Suomessa. Sulla on ehkä maailman paras tietolähde. Hän löytää piilotetut huumeet vaikka kiven kolosta. Oot sä kuullut siitä sun häiriköivästä naisystävästä vielä? Ei. Tää on se ihan pilvelle. Oot sä polttanut pilveä? En oo. Kokaiini, pojat, kokaiini. Sä pelkäät, että musta tulee narkkari niinku mutsista. Isältä pojalle. Jos ne kavereini saisivat vain tietää, mitä olenkaan tehnyt sille. Nyt jumalauta, mieti kaksi kertaa, jos rupeet mua kirittämään. Sitä sä pelkäät? Että mä pilaan sun hyvän, kivan elämän. Sä olet pilannut sen jo! Ah, kato, säkin oot tullut lenkille. Jos mä jään kiinni, niin säkin jäät. Luuletko sä, että mä nautin jotenkin tästä tilanteesta? En minäkään halua, että se olisi täällä, mutta nyt se on täällä! Pakko lopettaa tää salailu. Ja se tuhoaa kaiken! Mä luulen, että sä oot kuollut.